Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa oli autoilija ihmetellyt sellaista ilmiötä, josta on silloin tällöin kuulunut muualtakin kommentteja. Eli tällainen nuori nainen oli ajanut autonsa ulos aamulla, öö, oli muistaakseni menossa töihin, niin hän oli ajanut, auto oli riistäytynyt käsistä, hän ajanut ulos tieltä Tervakoskea Riihimäen välillä, ja auton kaikki nämä hälytysäänet päälle ja hän, oli, hän ei pystynyt liikkumaan, hän oli siellä jumissa ja vakavasti loukkaantunut. Ja tämä mies sitten tuli ja huomasi sen ja hän meni auttamaan. Tämä nainen oli yrittänyt soittaa hätäkeskukseen, mutta koska hänellä oli niin puhelin, oli pudonnut, kun hän oli niin huonossa kunnossa. Ja mutta hän, tämä mies ihmetteli sitä, että sitä ajoi vaikka kuinka monta autoa ohi ja kukaan ei millään lailla reagoinut eikä tullut auttamaan tätä naista. Tästä on puhuttu monen munkin onnettomuuden yhteydessä. Poliisitkin ovat tätä ihmetelleet, että mistä on oikein kysymys. Tämä on vähän samanlainen ongelma on näillä, näissä kaupungeissa, suurimmissa kaupungeissa. On ollut näitä pahoinpitelyitä, niin on ihmeellistä, kun kukaan ei tule auttamaan. Tätä uhria pahoinpidellään ja siinä kulkee ihmisiä, miehiä ja naisia, eikä kukaan halua tule auttamaan. Siinä ilmeisesti on pelko siitä, että jos sotkeutuu, niin joutuu itse tämän hyökkäyksen uhriksi. Se on tietysti ihan täysin mahdollistakin. Ja sen takia sitten monet pitää parempana soittaa poliisi. Mutta se, kun on paljon tapahtunut, että jos soitettu poliisille, eikä hälytyskeskus, ei mihinkään, vaan katsotaan vaan vierestä, kun joku pahoinpidellään. Niin tämä on kyllä aika erikoinen ilmiö. Ja vielä erikoisempi on tosiaan, että jos joku on selvästi auto ajanut sinne tien penkan ohi, ja siellä näyttää olevan loukkaantunut ihminen, valot heijastuu, kaikki näyttää siltä, että siellä on hätä olemassa. Niin onhan se nyt käsittämätöntä, ettei ainakaan nyt sen vertaa, että soittaa sitten hätänumeroon ja ilmoittaa, että siellä on joku nainen, jos ei nyt itse jostakin syystä voi ajaa siihen viereen. Tilannehan on, että se pitää katsoa se maan tien tilanne, että missä voi ajaa syrjään, ettei sitä tule mutta että ajetaan niin, että tukitaan tie. Mutta joka tapauksessa yleensä aina pääsee ajamaan jotenkin niin kuin sivuun ja voi mennä kysymään sitä, sen henkilön vointia, sitä tilannetta. Eihän tavallinen ihminen voi tietysti, jos joku on jumissa siellä, sieltä otan, palomiehiä ja muita irrottamaan ihminen. Mutta kyllä se nyt pitäisi olla kiinnostunut siitä, mikä se tilanne on ja varmistaa, että pelastuslaitos tietää, että sieltä tulee ambulanssit, palokunta ja poliisi paikalle. Niin on, näitähän on joitakin sellaisia tapauksia, että ihminen on saattanut olla hyvin kauan siellä loukkaantuneena, eikä tosiaan kukaan ei millään lailla reagoi. Tietysti voi olla joku sellainenkin tapaus, että auto menee rajusti jonnekin metsään ja menee ympäri ja muuta ja siellä ei näe valoja eikä mitään. Se on tavallaan niin kuin peitossa, katveessa ja silloin ei ihmiset huomaa. Mutta kyllähän siis jo pitäisi usteliaisuutta herättää, jos esimerkiksi talvella lumipenkka on näyttää siltä, että siellä on auto, auton jäljet niin, että se on pyörinyt siinä tai jotain muuta. Niin ainahan sitä voisi, jos se vaan suinkin sen tien olosuhtein nähden on mahdollista, niin käydä nyt varmistamaan, että onko siellä jotain ongelmaa. Tietysti yhden ongelman muodostaa nämä nuorten anastukset, eli niin sanotut varkaudet, vaikka niitä anastuksiksi vieläkin sanotaan, Eli nehän teloo niitä autoja ja muuta, mutta kyllä niissä yleensä ei valot palaa ja, ja, tuota, ja siellä ei mikään ihminen näytä olevan. Että, ja ne on yleensä sitten ihan siinä tien penkan vieressä, ne on vaan niitä telonut ja tuhonneet ne nuorisojengit. Mutta se, että miten, mikä on se välittämisen aste. Me ollaan puhuttu siitä, että koirat esimerkiksi ja kissat välittää omistajasta ja on hyvin läheisiä. Tuossa nyt jo monta ihmistä tavannut, jotka ovat kertoneet hyvin koskettavia tarinoita, kun heidän kissansa tai koiransa on kuollut. Tuossa oli yksi 23-vuotiaan kissan omistaja rouva, joka siis kyynelet oli, siis oli niin koskettava se, Miten kun hän sanoi, että se kissa on ollut hänelle 23-vuotiaaksi kissa että on ollut niin rakas ja, ja nyt sitten joudutaan piikittämään. Että on kyllä sellaisia paikkoja, että se on vaikea. Ja nimenomaan se eläimen katse, oli se koira tai kissa, kun se katsoo sitä omistajansa ja sillä lailla vetoavasti, niin se puhuttelee sitä omistajaa, joka haluaisi, todella huolehtia, suojella sitä perheenjäsentä, sitä eläintä. Ja monet sitten, joilla ei ole eläimiä, ei niin kuin oikein sitä ymmärräkään, mutta kysymys on pohjimmaltaan siitä, että kiintymyksestä, siitä, että sä niin kuin kiinnyt, rakastut johonkin, rakastat jotain läheistä, on se ihminen tai eläin, toiselle ajatuskin, että rakastas eläintä on tai on kiintynyt eläimeen, on vierasta, jotka eivät ole eläinten kanssa ollut tekemisissä. Mutta hekin varmaan ymmärtävät perheenjäsenen, että se on suuri menetys, kun perheenjäsen menetetään. Ja tuota se, että kyllä, kyllä nämä perhe- ja eläimet, niin kyllä ne vaistoaa. Tuota, jos, jos, omistajalla on murheita tai hän, hänellä on ahdistuksia. Siis parhaita terapeutteja, niin mulle sanoi tämäkin 23-vuotiaan kissan, joka oli justiinsa piikitettäväksi vietyni niin omistaja, että, että hän on niin kuin kaikki elämänsä, että oli vanhempi rouva, niin murheet ja ilot ja surut voinut jakaa sen kissan kanssa. Ajatelkaa, 23 vuotta se on oikein pitkä aika. Ja että hän ainakin oli sitä mieltä, että se kissa reagoi hänen tunnetiloihinsa ja, ja niin kuin selvästi niin kuin ymmärsi häntä. Ja monet koiranomistajat on sanoneet, että ei he voi kenellekään niin paljon uskoutua ja puhua omista asioistaan kuin omalle lemmikkieläimelleen koiralle. Ja nämä tiedemiehet ovat jo pitkän aikaa sanoneet sen, että, että koirille, niin kuin kissallekin, kannattaa puhua. Ja esimerkiksi koirat, vaikka eivät ne heti kaikkia ymmärtäskin niin mitä enemmän niille puhutaan, niin sen enemmän ne ymmärtää. Se ei ole vaan äänen painot, vaan myöskin kyllä ne ymmärtää tavallaan tämmöisen sanakokonaisuuden merkityksen. Se varkka ei nyt samalla lailla kieltä ymmärtäskään kuin ihminen, niin ne ymmärtää kuitenkin sen sanoman. Ja jotkut tutkijat on sanoneet, että jos koirat eläisi esimerkiksi yhtä pitkään kuin ihmiset, niin, niin se oli hyvinkin mahdollista, että ne ymmärtäisivät hyvin pitkälle puhetta. Mutta koska se on rajallista, miten kauan koirakin elää tai kissa, ja se on myöskin rajallista, mitä niille puhutaan, miten niitä opetetaan. Ja sen takia ihan eläintutkijat on sitä mieltä, että koiralle ja kissalle puhuminen on erittäin tärkeää. Se on sekä ihmiset, joka puhuu, Hänellä on keskustelu kaveri, jolle voi kertoa murheensa ja ilonsa. Ja, ja, se eläin, niin se ikään kuin oppii, se kokee sen positiivisena, että hänelle puhutaan. Sitten on puhuttu siitä, että kun leperellään kissalle tai koiralle, niin että onko se haitallista. Niin tässä on monia tutkimuksia, on kuulemma ollut, että, ja kokemusta, että se ei ole haitallista kyllä se, se kuulostaa vain ystävälliseltä, että mitä minun kissuni, että mitä minun poikani ja, ja mitä minun koirulini. Niin koira kokee ja kissa sen tämmöisenä positiivisena, miellyttävänä juttuna. Ja yleinen päänsä meidän on hyvä muistaa se, että meidän tulisi kohdella niin ihmisiä kuin eläimiä kaikkia juuri sillä tavalla rakkaudella. Sillä tavalla, että annamme heille oman arvonsa. Tämä on justiinsa niin kuin tässä kulttuurivallankumouksessa, jossa ne ihmiset, jotka ovat eri lailla ajattelevia, niin ovat yhtäkkiä pahoja. Ovat niin pahoja, että heille ei voi edes puhua mitään ja heitä ainut mikä on perustetaan joku faktan tarkistaminen, jossa heidät yritetään saada jotenkin niin kuin nalkkiin, että on, on väärää tietoa ja kaikki. Kun kysymys on mielipiteistä, niin kyllä ihmisten mielipiteille pitää antaa oma arvonsa. Kyllähän nekin, jotka kannattavat perinteisiä arvoja, joutuvat kaiken päivää kuuntelemaan näitä kulttuurivarojen saarnoja ja opetuksia ja yleenohjelmia ja MTVnkin ohjelmia, jossa koko ajan näitä perinteisiä arvoja tavalla tai toisella pannaan lokaan. Tehdään sankari tarinoita siitä, kun pettää toista ihmistä tai käyttää hyväksi tai tunteet aiheuttaa sitä ja tätä ja niin poispäin. Kuitenkin pitäisi olla niin, että tunteille on oma paikkansa, mutta niiden tunteiden perään ja tunteiden mukaan ei pitäisi tehdä ratkaisuja, isoja ratkaisuja, vaan ne pitäisi perustua todu, totuudellisuuteen ja järjenkäyttöön. Ja sen takia meidän kaikkien pitäisi varmaan miettiä näitä asioita sillä tavalla, että meillä olisi tasapaino tunteiden ja järjen kanssa. Niin kuin se laulu sanoi, että sinä minulta järjen veit, niin Eipä sitä mitään, kyllä niille, niille ihmisille, joille toinen ihminen on vienyt järjen, niin kyllä se sitten ennen mitään myöhemmin ongelmia tuottaa, kun ei ole järkeä. Kyllä sitä järkeä tarvitaan, niin kuin tunteitakin. Ja tarvitaan tasapaino. Ja tarvitaan sellainen oikea välittäminen toisesta ihmisestä. Ja olla valmius auttaa toista ihmistä. Niin sitä sanotaan, että ei ettei mä en alla vaan mäessä. Ja sehän on näissä parisuhteissakin ja avioliitoissa nykyisin suuri ongelma, kun lähtökohta on, että pitäisi rakastaa myötä ja vastoin käymisissä. Niin yleensä se myötäkäyminen nyt niin vielä menee, mutta vastoin käymisissä yleensä sitten tulee koville ja, ja tuota, sitten lähdetään erikseen ja to, sanotaan usein, että minä lähdin etsimään itseäni tai me kasvoimme erilleen. Todellisuudessaan ihmiset ei juurikaan muutu. Kysymys on vain näkökulmasta. Eli aikaisemmin nämä vaaleanpunaiset tai minkä väriset silmälasit sitten ihmisellä onkaan. Eli näiden hormonien muiden aiheuttama tällainen kaipuu, halu nähdä joku asia Paljon yksisilmäisemmin parempana kuin se ehkä todellisuudessa onkaan. Sitten se kostautuu. Että se on käsittämätöntä, että sama ihminen, joka ei käytännössä ole muuttunut ollenkaan, niin sen toisen aviopuolisen mielestä se on muuttunut aivan kauheaksi ja näin poispäin. Sen jälkeen kun se silmälasit sieltä otetaan pois ja rupeaa normaalit elämän arjet joutuu käsittelemään. Ja yleensähän se on kysymys siitä, että ihmisellä on hyvin usein ongelmia itsensä kanssa. Jos on ihmisellä on itsensä kanssa ongelmia, niin ne heijastuu sitten parisuhteeseen. Ihminen projisoi omia ongelmia siihen toiseen parisuhden osapuoleen. Ja sen takia tämä ainut menetelmä, millä me selvitään oikealla tavalla mun nähdäkseni on se, että kun meillä on hyviä ja huonoja puolia, niin meidän pitäisi kamppailla näitä huonoja puolia vastaan ja vahvistaa hyviä puolia. Ja auttaminen, mitä enemmän me autamme toisiamme, niin sen paremmin ne hyvät puolet vahvistuu. Mitä enemmän me ilkeilemme, me pahoja toisillemme, se voimakkaaksi ne tulevat myöskin ne pahat piirteet. Ja esimerkiksi sellainen, että toisten mielipiteitä yritetään niin kuin hä häpäistä tai aliarvioida sen takia, että lyödään niin kuin tuntemattomassa sanotaan, että jos sulla on näläkä, niin turha sun on siinä valittaa. Ne lyö sulle sellaisen rattingin, kuinka paljon kaloreita tuossa jo on, ettei sulla voi olla nälkä. Niin sama on näissä faktan tarkistajissa, että ensin luodaan joku todellisuus, jossa he elävät. Ja he pyrkivät sen todistamaan ainoaksi oikeaksi todellisuudeksi ja sillä todellisuudella sitten yrittää kumota toisten näkemyksiä, mielipiteitä ja, ja toisten todeksi kokemia asioita. Ja ensin luodaan oma maailma ja pyöritään sen maailmankuvan ympärillä, niin kuin tässä kulttuurivallan kumouksessakin. Ja sitten jos toisella on erilainen maailmankuva, niin siinä täytyy olla jotain vikaa kun kerran heillä on se oikea maailmankuva. Tuskinpa kenelläkään on täysin oikeata maailmankuvaa, mutta se, että välittäisimme toisistamme. Me olen huomannut minkäänlaista tässä kulttuurivallankumouksellisten keskuudessa, että ei välittäisivät kenestäkään, ne eivät toisistaankaan. <coughs> he ovat hyvin itse, kyllä. Tämä kulttuurivallankumouksen idea on ääretön itsekkyys ja itsekeskeisyys. Ja katsokaa sen kulttuurivallankumouksen airuita, joita tekin olette nähneet näitä tähdenlentoja. Niin kyllähän ne vahvasti juuri sellaiseen äärettömään itsekyyteen viittaa. Kiitos teille ja jatketaan ja tilatkaa kanava, peukuttakaa ja pohditaan, kommentoidaan. Kiitos teille. Hei hei!